taidettiin olla eilen. Täällä on tämmönen satama tyyppinen ratkaisu. Olisikohan tuolla merta sitten pikkasen kauempana. Ei ikinä arvaa missä me ollaan. Tultiin näitä matalikkoja kahtumaan tänne. Päästiin viimeinkin kuppilasta eteenpäin. Ja vähän epäselvyyksiä hintojen kanssa, kun ajateltiin, että pitäisi saada vaihtorahaa takaisin. Mutta kuulemma meni tasaan, en tiedä sitten menikö oikeesti. Tämmöstä täällä. En haista itse. Ehkä se on muhiki. Tai ehkä se on minun nenä. Niin, sekin voi olla. Taas on graffitia joka paikassa. Ehkä vähän ränsistyneempi alue. Tämä näin. Tää yrittää olla jäämättä bussin alle. Ehkä jotenkin pikkasen masentavan näköistä täällä juna-aseman tietämillä. Mikä tuokin? Minä tuonne asti saanut graffiti. Missä on tahto? Siellä on keino. Mikä vankila tuossa oikein on? Tämä on tasavallan katu näköjään. On kyllä. Tämä rakennus vähän mietityttää, että mikähän tämä oikein on. Ei se ainakaan enää käytössä ole. No ei, paitsi pulujen käytössä. No niin, näitä graffitikulttuuria ja en tiedä mikä Amontillado tynnyri inspiroitu setuppi tässä on, mutta no, täällä on kaikenlaista. Täällä on kaikenlaista. Nämä on ihan hienoja tässä rakennuksessa. Tuommoisia voisi olla useammassakin paikassa, mutta kun tämmöstähän se on yleensä. No niin, olemme jälleen kerran ravintolassa. Sieltä kalvaria. Kyllä. Sieltä tulee nautaa myöhemmin, mutta ei tiedä milloin. Oli ihan hyvää tuo kalmari. Tämmönen tapas ravintola tosiaan. Raveissa niminen, tuolla on tuo logo. Ei nyt hirveen kallista ollut silleen puitteet huomioon ottaen. Ihan nätti paikka. Ensinnä pitkään mennyt, että tuli nautaa sieltä ja kasviksia ja pottuja. Erikoinen cappuccino. Tässä on kermavaahto ilmeisesti. Fiilis update. Ja? Fiilis update. Mä kuulin, että sä sanoit, että fiilis cupcake. Päästiin hotellille takaisin. Jalat on tosi kipeä. Juu, rakkulaista rietäytyy laittaa. Ruokapeli oli hieno. Ja ruuat oli vähän. Ja naama taisi palaa. Niin, se palo varmaan itselläkin pääsee siinä, kun on kulmakarvoja. Pitää laittaa aurinkorasvaa vähän huomenna. Mä laitan jo tänne. On semmonen Se näkyy nyt. Tässä on ollut se rätti ja tässä on palannut. Niin. No, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.